tervetuloa jälleen kerran Ilves-ikuisesti Hokikornerin pariin. Tänään meillä on vieraanamme Ilveksen nuori maalivahtilupaus Valtteri Urpalahti. Tervetuloa Valtteri, kiitos kun löysit aikaa. Kiitos, että pääsin. No niin, hyvä juttu. Hei, sä oot ilmeisesti Laitilasta ihan lähtösi ja sieltä sitten Rauman Lukon kautta löytänyt tientäni Tampereelle, pitääkö paikkansa? Joo, siis Laitilassa on aloitettu jääkiekkoa ja sitten vaadittiin vähän enemmän, niin piti lähteä Raumalle pelaamaan. Aivan, aivan. Miten siinä vaiheessa, kun Ilves tuli kuvioihin, niin kuinka automaattisesti se oli selvää, että se on nimenomaan Ilves? No, mä valitsin Tappara tai Ilves ja kyllä se olisi Ilvesäkin. Siinä joku veti puolella. Aivan. Tunsitko esimerkiksi Korhosen Markusta aikaisemmin? En tunne. Okei, joo. No, millainen miete sulla nyt on, kun vähän karhua tuossa kerinyt näkeen, että millainen karhu on maalivahtivalmentajana? No, tosi monipuolista treeni on ollut ainakin. Ei sinne kauheasti mitään erikasta sanotaan. Tosi hyvä. Okei, selvä juttu. Sen verran vielä sun taustasta, ennen kuin mennään tähän kauteen, että sulla velipoika pelaa Mestistä Sapko-rivissä tällä hetkellä. Joo. Eli tässä saattaa olla jopa pieni mahdollisuus, että jos sullekin joku pieni lekikomennus tulee, että saatatte pelata vaikka vastakkain. Joo. Kuinka iso kysymys sitä tulee sitten veljesten välisessä kilpailussa? Että... No, olisi se tosi hienoa ja kova kilpailu siitä tulee. Aivan. Ja hävinnyt peskari joutuu kuuntelemaan kuittailuja aika pitkään. Ei sitten tähän kauteen, että ainakin tämän alkukauden perusteella niin sun rooli on tällä hetkellä selkeästi A-junior ykkösveska. Tähän mennessä olet pelannut ne kaikki 10 junnujen liigapeliä. Oliko tämä niinku ihan ennaltakin sovittu näin, että se peliaika alkaa heti isolla ryminällä ja A-junnuista? No joo, tuossa alkukaudella vähän puhuttiin tuosta, että mahdollisimman paljon peliaikaa tulisi. Aivan. Ja sama missä pelataan peliaika. Nimenomaan joo. Silti käyt ilmeisesti aika useinkin liikankin jäillä, vai tarvitaanko siellä tavallaan kolmatta maalivahtia harjoituksessa? No silloin tällöin tarvitaan, jos vaikka ruusu on jossain armeijassa tai muuta tarvitaan kolme. Okei, selvä juttu. Mites kun tässä kumminkin on myöskin se Leki Farm-joukkueena kuvioissa mukana, niin onko siitä yhtään etukäteen tavallaan puhuttu, että tuleeko jossain kohtaa tilanne, jossa sun kannattaa ehkä hakeekin peliaikaa Lekistä ennen kuin junnuista? No semmoista on sovittu, että jos mahdollisuus tulee, niin totta kai mennään sen. Aivan. Tai mitään. Ei tarvitse turhaa odottaa. Aivan, joo. Mutta tuppia, että mielelläsi lähde sinne kumista puraa. Toi on nyt näyttänyt, mennään tuohon meidän edustuksen maalivahtikaksikkoon, eli Lehtosen Antti ja Ruusun Markukseen, mitenkäs niillä pojilla on tämä kausi lähtenyt liikkeelle? No, alku oli vähän vaikea, mutta muuten aika hyvin pelannut. Aina joukkoilta pystyssä. Kyllä, joo, se on nyt viime aikoina nähty, että Antti varsinkin siellä on ollut joukkueen tärkeimpiä pelaajia. Mitenkäs sä koet sit oman roolin silloin, kun sä oot mukana siellä harjoituksissa? Mitenkäs sä niinku koet sen oman roolin siinä tilanteessa? No haastavassa. Niin. Aivan. Pitää olla parempi. Niin Markuskaan ei ole sinua kuin vuoden välillä. Niin, aivan. Millainen, ainakin se mitä Lehtosen Anttia tunnen, joka on niin erittäin holia ja humorintajuinen tyyppi, onko sielläkin maalivahtien kesken erittäin hyvä henki päällä? Joo, onko siinä. Ei siinä ole mitään vihoja. Aivan. Kilpailu on tervettä. Niin. Miten sä oot kumminkin vielä ikäspuolesta niin nuori, että pääsisit esimerkiksi 20 joukkueeseen vielä maajoukkueeseen pelaa, onko kuinka realistinen tavoite se sulla tällä hetkellä on? No jos pelaa hyvin, tai toivon mukaan. Nythän siellä on tällä hetkellä suhteellisen kovia nimiä ainakin niin kuin olevinaan, mutta ilmeisesti on kumminkin ihan ohitettavissa sillä omalla hyvällä kovalla työnteolla. Totta kai. Mitä luulet, missä vaiheessa kautta sä pääsisit näyttämään mahdollisuuden myöskin tuossa meidän edustusjoukkueessa? Se jää nähtäväksi, se on vaikea sana. Mutta toivomus on kumminkin, että tällä kaudella pääsis minuutteja pelaamaan. No, toivottavasti. Ja toivotaan, että se ei tule pelkästään minkään loukkaantumisen takia, vaan se tulisi nimenomaan hyvien suoritusten paremmin. Aivan, aivan.
Sitten mennään hiukka siihen A-han, missä olet nyt pelannut isoja minuutteja, niin joukkuehän vaihtui hyvin paljon viime kaudesta valmennusta myöten, ja alkukausi välttämättä ei ollut ehkä niin hyvä, mitä te odotitte. No, ehkä se oli vähän odotettavissa, kun oli tosi nuori joukkue, että vähän oli jollain vaikeaa alussa, mutta nyt ollaan päästy taas hyvälle puolelle. Okay. Ilmeisesti veskarin on ollut kumminkin helppo pelata siellä, koska tilanteita on tullut, sä oot saanut hyviä torjuntoja ja varmaan niin se oma peli on ollut sillä ihan tyydyttävää. No ihan suht tyydyttävää on parempaa haetavia. Okei. Tää loppuun vielä sellainen kysymys, että jos lähdetään vähän ajatusleikkiin, että 5 vuoden päästä, missä Valtteri Urpolahti torjuu kiekkoa? No toivottavasti isossa maailmassa. Isossa maailmassa. Ja. Rapakon taakse on. Kyllä, kyllä. Selvä juttu, hei, me kiitetään suoresta haastattelusta, toivotaan hyvää tsemppiä kauteen ja paljon peliminuutteja, tuli ne sitten missä tahansa, mutta paljon peliminuutteja tekee. Kiitoksia. Kiitos.